Tervetuloa Second Lifeiin, Sotungin lukion virtuaalipuolelle. Saat nyt pikakurssituksen Second Lifein käyttöön. Mikäli pelimaailmat ovat sinulle tuttuja, Second Lifeissa toimivat samat pikanäppäin komennot kuin pelimaailmoissa. Kätevintä täällä on liikkua nuolinäppäimillä, siis näppiksen nuolilla, mutta voit käyttää myös tässä kuva-alalla näkyviä liikkumisen hallintalaitteita. Toisessa lukee walk, ja arvaatkin, että näiden nuolten avulla saat avattaresi myöskin kävelemään kaarevia ratoja tai sivusuunnassa. Näillä katkoviivanuolilla saat avattaren hyppimään. Täältä löytyy myöskin lentonäppäin, ja lentäminen onkin täällä kaikkein yleisin liikkumisen tapa. Kun saat avattaresi ilmaan, sen jälkeen nuolinäppäimillä voit sitä hallita. Voit myös irtautua omasta avattarestasi kameran hallintalaitteiden avulla. Tämä toinen musta neliö täällä. Kamera liikkuu vaaka- ja pystysuorassa suoraan näillä oikeanpuoleisilla nuolilla. Voit esimerkiksi lähteä katselemaan vähän, että no mitäs täällä oikealla oikein olisi. Jos käy niin, että hukkaat oman avattaresi, etkä millään taidon löytää takaisin, saat aina oman avatar-näkymäsi hallintaan, kun painat näppiksen vasemmasta etureunasta ESC. Kameran hallintanuolista vasemmanpuoleiset kiertävät kameraa. Pääset näillä vaakasuunnassa katselemaan vähän ympärillesi. Tämä on mukavaa, aina kun tulee uuteen paikkaan, niin on kiva vähän katsoa ympärille, että mitäs maailma näyttää. Ja pystysuuntaisilla nuolilla kamera kallistuu pystysuunnassa. Pääset sammakkoperspektiiviin tai lintuperspektiiviin. Second Lifeissa voit viestiä kavereittesi kanssa samaan tyyliin kuin vaikkapa Skypessä. Täällä voit chatata puheitse, puheyhteys toimii, mutta yleisemmin käytetään kirjoituschattia. Täällä alapalkissa näkyy vasemmalla chat. Kun klikkaat sitä, saat pienen kirjoitusikkunan vasemmalle. Tämä on julkinen chatti. Tähän kirjoitetut viestit näkyvät kaikille lähialueella oleville avattarille. Alareunassa on onneksi myöskin People-nappula. Kun aktivoit sen, saat näkyviin ystäväluettelosi. Olemme valmiiksi tutustuttaneet sinut koko joukkoon muita avattaria, ja jos tiedät jonkun kaverisi avatar-nimen, vaikkapa Nunu Lineten, voit lähettää hänelle ihan henkilökohtaisen pikaviestin klikkaamalla täältä alareunasta IM. Silloin oikeaan reunaan avautuu chatti-ikkuna, ja tuo chatti on nyt teidän kahden salainen. Ihan ikioma chatti, teidän viestejänne ei näe kukaan muu. Nyt tämä kyseinen ikkuna ei tässä jostain syystä avautunut. Noin, sinne se tuli oikeaan reunaan. Sinne voit laittaa vaikka sydänkäpysellesi viestejä, eikä kukaan tiedä, että teillä on vähän säpinää. Täällä vasemmassa sivureunassa on myöskin kuvakkeita. Täällä on tuommoinen maapallon kuva. Ja sen taakse olemme valmiiksi sinulle tehneet landmarkkeja, eli maamerkkejä. Kun täältä aktivoit vaikkapa biologian rantahuvilan, voit sen jälkeen alareunasta klikata teleport. Ja nyt pääset pikaisesti siirtymään biologian rantahuvilalle. Klikkaat vain teleport. Tämä rantahuvila on valoisa, vähän niin kuin suomalaiset kesämökit. Ja rantahuvilan terassilta löydät pyöreän kiven. Tämä vasemmalla näkyvä pyöreä kivi, sen päällä lukee klikkaa minua, saat landmarkkeja. Tämä sinun kannattaa tehdäkin. Kun klikkaat sitä, saat pienen muistutuksen, vastaa siihen keep.
Silloin vasempaan ylänurkkaan avautuu muistilappu. Ja tämä on aika iso, pitkä muistilappu. Pääset rullaamaan sitä tässä oikealla olevalla liukunäppäimellä. Olemme valmiiksi tähän listanneet Sotungin virtuaalisen saariston keskeiset kohteet. Jokaisen väliotsikon alla on pieni selvitys siitä, mitä tämä kyseinen paikka sisältää ja mitä voisit käydä siellä kokeilemassa. Meillähän on täällä oppimateriaaleja. Esimerkiksi Sotungin geenimaailmassa siellä on valtavan iso DNA-molekyyli ja videoluento geenien toiminnasta, hauskoja äänitiedostoja. Täältä löytyy Kreikan, muinaisen Kreikan olymposvuori, myöskin talvisota tässä listassa esiintyy. Kun klikkaat tällaista väliotsikkoa, se toimiikin sitten jälleen teleport-linkkinä. Saat tällaisen pienen tiedotteen ja tämän alareunasta valitset teleport. Silloin pääset jälleen siirtymään siihen kyseiseen paikkaan. Ja tuo muistilappu pysyy avattuna sinulla koko ajan tuossa vieressä. Näillä eväillä varmaan pääset alkuun, jos tuntuu, että et näitä kerralla oppinut. Voit aina katsoa videon uudelleen. Lämpimästi tervetuloa virtuaaliseen Sotungin lukioon.